Tervetuloa STEI-luennolle. Minun nimeni on Santeri Marjokorpi ja olen täällä STEIssä pääsihteerinä. Tänään meillä on hyvin mielenkiintoinen luento, eli meillä on dosentti Juha Hiltunen tullut tänne STEIhin luennoimaan aiheesta Torinon kääriliina avaa Jeesuksen kärsimyskertomuksia. Ennen kuin mennään varsinaiseen luentoon, sanon tässä pari asiaa. Ensinnäkin meillä on täällä kevätohjelmaa jaossa ja tämä kevätohjelma löytyy myös meidän kotisivuilta stei.fi. Sieltä kohdasta ohjelma, niin käykää tutustumassa siihen. Meillä on paljon luentoja vielä, tässä maalis-huhtikuullakin on vielä useampi luento jäljellä tämän kevään aikana. Eli tutustukaa meidän muuhun ohjelmaan. Toiseksi meillä on täällä jaossa kulmakivitiedotuslehteä. Jos tämä ei vielä sulle tule, niin harkitse tämän tilaamista. Eli tämä on STEIn tiedotuslehti, joka tulee meidän tukijäsenille 6 kertaa vuodessa. Ja tukijäseneksi voit myös liittyä sieltä kotisivultamme kohdasta tukijaksi. Ja tämän kulmakiven kautta sitten pysyy vähän kärryillä, mitä STEIssä ja teologiassa ja kirkossamme noin yleisemminkin tapahtuu. Ja tukijäsenys maksaa 40€ vuosi ja sen kautta voit olla tukemassa tämänkin luennon toteuttamista ja koko meidän STEIn toimintaa, eli pyörimme vapaaehtoisen lahjoitusvaran varojen turvin noin pääosin. Kiitos, jos voit harkita liittymistä tukijäseneksi. Sitten tämän luennon materiaalit löytyy myös sieltä meidän kotisivultamme stei.fi. Laitan siihen ihan etusivulle, missä on mainos tästä, niin siihen kohtaan ja myös sinne ohjelmakohtaan tämän luennon materiaalin. Eli jos näyttää siltä, että ihan kaikkea tästä ruudulta näe, niin voit sieltä meidän kotisivulta ottaa samat kuvat sitten, tai sama esityksen itsellesi ladata ja seurata sitä kautta. Ja mahdollisuus on myös sitten esittää kysymyksiä ja kommentteja siellä YouTuben chattiboksin kautta. Välitä niitä sitten luennon aikana ja lopuksi luennoitsijalle. Mutta tämän pidemmittä puheitta, meillä on siis oikein ilo saada tänne dosentti Juha Hiltunen. Ole hyvä. Kiitoksia. Olen antropologi ja historioitsija ja Oulun yliopistossa Amerikan alkuperäiskulttuurien dosentti. Olen ihan pikkupojasta lähtien ollut kiinnostunut kaikenlaista maailman kulttuureista ja uskonnoista ja keräsin jo pikkupoikana erilaista aineista ja mun erityisiä kiinnostuksen kohteita oli muun muassa esihistorialliset eläimet, avaruus, vannat, linnat, mytologia, uskonto, historialliset tapahtumat Raamatussa myöskin ja tietenkin sitten intiaanit. Ja tämä intiaanikulttuuri on vienyt sitten monien vaiheiden kautta siihen, että kun ajaudun myöhemmin yliopistoon, keski-iässä vasta, kun olin työelämässä ennen sitä pitkän aikaa ja suoritin sitten Helsingin yliopistossa maisteritutkinnon ja tohtoritutkinnon sitten jatkoksi vielä Turun yliopistossa ja sain sitten Oulun yliopistoon Amerikan alkuperäiskulttuurien dosentuurin. Ja tuossa vuosien varrella on ollut kiinnostuksen kohteena myös erilaiset historialliset väärennökset ja millä tavalla niitä on toteutettu. Ja jossain vaiheessa, silloin kun Torinon käärillä tuli enemmän tapetille ja nimenomaan noin 30 vuotta sitten, kun sille tehtiin radiohiiliajatus, niin minua rupesi kiinnostamaan ennen kaikkea se, että kuka on voinut tämän väärentää keskiajalle, niin kuin siihen aikaan ajateltiin. Ja rupesin tutkimaan asiaa tarkemmin ja sitten huomasin yhtä sun toista, että ei tämä olekaan ihan niin selvä tämä väärennöstapaus. Tämä on sitten johtanut myöhemmin siihen, että tulin kirjoittaakseen aiheesta kirjan 10 vuotta sitten ja nyt sitten tästä kirjasta on tullut uusintapainos viime vuonna. Ja tästä uuden kirjan alusta mä luen ensimmäiseltä sivulta ja tämän kirjan nimi. Ensimmäinen painos 10 vuotta sitten oli valokuva Jeesuksesta kysymysmerkin kanssa. Ja nyt tästä on kysymysmerkki poistettu. Ja se kertoo myös sitä, että kuinka pitkälle tässä tutkimuksessa on nyt menty. Ja mä luen tästä kirjasta nyt sitten tämän ensimmäisen sivun johdanto-osaa, joka valaisee, mistä tässä nyt loppujen lopuksi on kysymys.
Kansainvälinen kiinnostus Tornion kääriliinaa kohtaan on vahvasti lisääntynyt viime vuosina. Tähän ovat vaikuttaneet sen julkiset näytökset vuosina 2010 ja 2015 sekä uusimmat tutkimukset, jotka tukevat sen aitoperäisyyttä. Tietoa on karttunut runsaasti sen jälkeen, kun tämän kirjan ensimmäinen painos ilmestyi syksyllä 2009. Nyt ilmestyvä painos on ajantasaistettu tämän uuden tiedon osalta. Samoin siitä on muiltakin osin muokattu ja sen kuva-aineistoa täydennetty. Tornion kääriliina on maailmanhistoriassa ainutlaatuinen muinaisjäänne. Sillä ei ole olemassa mitään vertailukohtaa. Yhteenkään toiseen kääriliinaan ei ole jäänyt vainajakuvaa semminkinkään näin selväpiirteistä ja anatomisilta yksityiskohdiltaan tarkkaa. Kyse on vieläpä koko vartalokuvasta edestä ja takaa, liki 4,5 metriä pitkällä pellava kankaalla. Miehen hahmo on tuttu ikoneista ja krusifikseista, klassinen Jeesus, jonka ruumiissa näkyvät kaikki kärsimyksen merkit, piinakruunun haavat päänahassa, naulajäljet kädessä ja jaloissa, ruoskiminen ja kyljen puhkaiseminen. Kun tuota kuvaa katsoo, varsinkin tuota negatiivikuvaa, niin siitä nämä käy hyvin esille. Vainajan henkilöllisyys näyttää jopa liian ilmeiseltä ja liian perinteiseltä ollakseen aito, kuten monet väittävät. Kuinka on? Olemmeko tänä päivänä lähempänä varmuutta, että kyse olisi Jeesuksesta, nasaretilaisesta, jonka väitettiin nousseen kuolleista ristiinnaulitsemisen jälkeen? Mikä on totuus? Pilatusta lainaten. Kaikki tietomme ja totuutemme on suhteellista, ei absoluuttista. Jos haluaa, voi tämän argumentin turvin torjua informaatiot, jotka eivät istu omaan käsitysmaailmaan. Skeptikko perää todisteita loputtomiin ja ateisti on jo tehnyt omat johtopäätöksensä. Nämä lainalaisuudet ja käytännöt hallitsevat myös tiedettä ja tieteen tekemistä. Sen operatiivisena työkaluna on objektiivinen päättelykyky viitekehyksessä, mikä minäkin aikana on mielletään ontologiseksi todellisuudeksemme. Tietomme kuitenkin kasvaa nykyisin kiihtyvällä tahdilla. Tuttua ja totuttua syrjäytetään, eivätkä paradigmatkaan ole ikuisia. Tornion kääriliinan tutkimus on monessa suhteessa haastanut perinteisen tieteen jo senkin vuoksi, ette me kykene vieläkään varmalla sanomaan, miten sen kuvahuohaama on syntynyt. Tätä viimeistä lausetta mä haluan korostaa aivan erityisesti. Tiedeen, me voidaan ajatella katsoneena kaiken näköisiä tiedeohjelmia, rikostutkimusohjelmia, missä parhaimmilla teknisillä välineillä ja muilla tutkitaan asioita. Ja kuinka hienot tekniikat meillä on ihan atomitasolla ja molekyylitasolle mennä tutkimaan erilaisia asioita ja biologiaa, artefakteja, niiden ikää, määritellä yhtä sun toista. Keinot ovat todella kovat ja kovan tieteen alueella. Ja tällaisilla tutkitaan kääriliinaa. Ja siitä huolimatta Tornion kääriliinan kuvahaamon syntyä ei voida selittää ihan absoluuttisella varmuudella, miten se on syntynyt. Sen nykytiede on näillä kovilla menetelmillä ja analyyseillä, niin kuin sanottu, ihan atomitasolle asti mennyt, voinut jo varmistaa, että ihminen ei ole kyennyt tätä tekemään keinotekoisesti. Se ei siis ole keskiaikainen väärennös. Sen voidaan sanoa jo oikeastaan 100-prosenttisella varmuudella. Ja onko kyseessä Jeesuksen kääriliina, sitä voidaan tietenkin keskustella. Mutta kaikki merkit viittaisi siihen, koska kenestäkään muusta ei ole näitä vastaavia merkkejä. Ja tätä näissä seuraavissa kuvissa ja todisteissa nyt sitten tuon esille. Ja tämä alempi negatiivikuva on sellainen, joka tuli maailmalle tietoon vasta 1800-luvun lopulla, 1898, kun italialainen harrastaja, valokuvaaja Secondo Pia sai ensimmäistä kertaa valokuvata silloisen Savoi-suvun, Italian hallitsijasuvun hallussa olevan pyhän kääriliinan. Se tapahtui paikallisen näyttelyn yhteydessä
ja tähän annettiin erikoislupa. Ja sitten kun Secondo Pija kehitti näitä valokuviaan, niin hän hämmästyi huomatessaan tämän negatiivikuvan olevan itse asiassa positiivi. Se on täydellinen anomalia valokuvaustieteessä ja valokuvaustekniikassa, ja sen takia hän oli aivan ällistynyt, kuinka tämä on ylipäätään mahdollista, että negatiivikuvassa voi näkyä ikään kuin positiivisena. Ja se hahmo, mikä me nähdään normaalisti käärinnässä, on itse asiassa negatiivi. Eli se, miten se on syntynyt, niin jos me ajatellaan, että tässä olisi normaali vainaja, niin ylipäätään, kun, niin kuin jo maininnut, niin ei ole säilynyt kärliinaa, onko jäänyt minkäännäköisiä kuvia, niin silloin se olisi toisenlainen mahdollisesti. No, mennään eteenpäin. Ja torinnan kärliinassa on kaikkein merkillisen alue, on noin kasvoalue. Ja tämä, kun kasvoja katselee, niin siinä huomaa selvästi noin vaaleat, tuossa katsotaan tuota oikeanpuoleista kuvaa, jossa on tämä negatiivi, missä tämä hahmo näkyy vielä selvemmin. Siinä on kaksi haarnen parta ja sitten tuommoisia valkoisia verijuomia, ja tässä toisessa kuvassa näkyy punaisella ikään kuin piikkikruunun jäljiltä päänahassa. Mikä voisi jo todella ajatella sitä, että tällä henkilöllä on ollut päässä joku semmoinen piinaava lakki, päähine, kruunu, orjantappura, vyöte, joka on aiheuttanut tällaiset haavat. Ja tämän hahmon vasemmalla puolella näkyvä kuvajainen, niin se on aikojen kuluessa ilmeisesti, kun tullaan nykyään kohti, niin aika on haalentanut sitä. Tämä on voitu todeta ihan tieteellisesti siitä lähtien, kun Secondo Pija otti ensimmäisen valokuvan 1800-luvun lopulla, ja sitten kun Kärlinnästä on runsaan 100 vuoden aikana otettu lisää kuvia ja testattu tieteellisesti, niin on voitu nähdä, että tämän viimeisenkin 100 vuoden aikana Kärlinnän kuvahahmo on pikkusen vaalentunut ja heikentynyt, mitä tapahtuu ajan kuluessa. Eli se on ollut aikaisemmin selkeämmin näkyvissä. Ja tämä negatiivikuvassa näkyy selvästi, että tällä henkilöllä on silmät kiinni. Mutta kun katsoo tätä normaalitilassa olevaa kuvaa, näyttää siltä, kun silmät olisi tuijottavat ja auki. Ja jos kuvitellaan ja ajatellaan, että tämä on näkynyt selkeämmin satoja vuosia aikaisemmin, ja verrataan sitä kuvaa, nimenomaan tätä vasemman puolesta, erilaisiin ikonisiin Jeesus-kuviin, joita tavataan Bysantin kulttuurissa Konstantinopolissa 1000 vuotta sitten, niin huomataan, että malli on aivan selkeä. Se Jeesus-kuva, mikä näkyy, on ihan samannäköinen kuin näissä bysantilaisissa ikonikuvissa, Kristus Pantokraattor esimerkiksi. Ja tähän on olemassa historiallinen selitys, koska tuun tässä esittämään tämän esityksen aikana, että torinnon kärliina, tai sellaisena kuin se silloin tai aikaisemmin tunnettiin toisella nimellä, on ollut Konstantinopelassa jossain historiansa vaiheessa. Torinnon kärliina nimi tietenkin tulee siitä, että sitä on säilytetty Torinon kaupungissa Pohjois-Italiassa Alppien alarinteillä olevassa alueella. Piemonte on tuo seudun nimi vuodesta 1578 saakka. Ja siellä nimenomaan Pyhän Johannes Kastajan katedraalissa. Ja Italiaa hallitsi aikanaan Savoi-suku, kun Italian yhdistynyt valtio perustettiin 1800-luvulla, niin ensimmäiseksi valittiin Savoi-suvun, joka oli suurin alue sieltä, niin Savoin kuningashuoneesta. Ja Savoi on sitä ennen jo 1000 vuotta vanha dynastia, joka hallitsi Alpeilla. Ja 1400-luvun lopulla Savoit sai haltuunsa kaupan kautta Pohjois-Ranskasta tämän kääriliinan ja pitivät sitä Alpeilla siihen saakka. Ja sen takia se on säilynyt Savoilla ja siirtynyt sitten myöhemmin historiassa, kun viimeinen Savoi hallitsija Umberto toinen kuoli ja testamenttasi sen sitten Vatikaanille ja sillä edellytyksellä, että sitä säilytetään aina Torinossa.
Tässä on kuvia siitä, millä tavalla tuolla katedraalissa ja millä tavalla käärinnää säilytään. Kun mä mainitsin jo tuossa, että todennan käärinnän kuvajainen on havaittu tieteellisesti muuttuvan ja heikentyvän näiden 100 vuoden aikana, niin on olennaista, että sen säilyvyys pysyisi mahdollisimman hyvänä tulevallekin sukupolville ja tulevien vuosisatoina, niin sen on enemmän ja enemmän tieteellisesti katsottu tärkeäksi säilyttää sitä sellaisissa olosuhteissa. Tuossa esimerkiksi oikealla puolella on tuommoinen arkon kaasulla täytetty metalliarkku, jossa on erikoisvahvisteisilla lasilla ja muilla suojauksilla, missä todennäköisesti käärinnää normaalisti säilytetään. Ja se on sitten tuommoisen alttarin sisällä tuolla Torinon Pyhän Johannes Kastajan katedraalissa. Sieltä se otetaan esiin. Se on toinen syy, minkä takia käärinnää näytetään niin harvoin, on nimenomaan se, että halutaan varjella myöskin sen säilyvyyttä. Ja kuten sanottu, niin se on viimeksi ollut vuonna 2015 julkisesti nähtävillä parin kuukauden ajan, jolloin 2 miljoonaa ihmistä on käynyt ympäri maailmaa sitä sieltä katsomassa. Itse en ole vielä päässyt siellä käymään. Oli hyvin lähellä viime kerralla, että olisi ollut mahdollista tulla, mutta ikävä kyllä ei sitten toteutunut. Seuraavan kerran ajatellaan, että se tulee, tai se riippuu myöskin paavin erikoispäätöksestä, mutta alustavien lähtökohtien mukaan käärinnää on ajateltu näyttää julkisesti seuraavan kerran vasta 2033, kun katolisen kirkon näkemyksen mukaan tulee tasan 2000 vuotta Jeesuksen kuolemasta. Nyt tulevana pääsiäisenä tehdään sama kuin viime pääsiäisenä. Ja todennon käärinnää näytetään striimattuna netin kautta maailmalle sieltä Torinon lähteistä ja uutiskanavilta pääsiäispäivänä. Mä en muista mikä päivä, mutta ilmeisesti pitkänä perjantaina. Se oli viime vuonna sama juttu ja nyt tänä vuonna. Nyt oli justiin seurasin uutisista, että tämmöinen tulee. Moni ei osaa uskoa, kuinka paljon Torinon käärinnästä kirjoitetaan edelleenkin ja kirjoitetaan koko ajan vain enemmän kirjoja. Tämäkin on muutaman vuoden takaa oleva arviotieto. Ja veikkaisin, että tällä hetkellä Torinon käärinnässä tehtyä erilaisia kirjoja on vähintäänkin 1000 kappaletta. Se on aikamoinen arsenaali jo. Ja mulla on itselläkin kotihyllyssäni jo aika useita kymmeniä niistä. Ja mitä sitten on käyttänyt tutkimuksissani. Torinon käärinnä on historian perusteellisemmin, monipuolisemmin ja tieteen historiallisesti pitkäjaksoisemmin tutkittu menneisyyden esine. Sen olemuksen selvittämiseksi on valistettu kaikki nykytieteen tämänkaltaisen tutkimuksen soveltuvat menetelmät. Siitä huolimatta sen syntymekanismi on yhä mysteeri. Tätä mä en voi olla korostamatta liikaa, että Torinon käärinliinan yksi suurimpia ihmeitä ylipäätään on se, että me ei voida vielä tietää, miten se on syntynyt. Tässä esitelmän lopulla esitän joitakin teorioita, jotka nykyään on saanut enemmän kannatusta, mikä on se mahdollinen syntymekanismi. Torinon käännön tutkimuksesta kokonaisuutta käytetään semmoista nimeltä kuin sindonologia. Sindon tulee kreikan kielestä ja se tarkoittaa tämmöistä liinaa, kasvoliinaa, voi olla käärinliinakin, jolla on monenlaisiakin ulottuvuuksia. Eli sitä voisi sanoa näin, että se on liinatutkimusta. Ja toisin kuin eräillä skeptisillä nettipalstoilla ja muualla ja vieläkin näkee väitettävän, niin syytetään sindonologiaa epätieteeksi. Ja kuitenkin kyse ei ole siitä, että se on pelkkä kollektiivitermi, yleistermi sille, että oikean tieteen alue, se kattaa noin 50, 60, 70 oikean tieteen eri monitieteellistä alaa. Että se on vain yleistermi sille, että kuinka monitieteelliset käärinliinaa tutkitaan. Ja niin kuin
nykyaikana tekniikat on sellaisia, että ollaan sitten arkeologiassa, historiatutkimuksessa tai missä tahansa. Jos me puhutaan pelkästään menneisyystutkimuksesta, niin kaikki joutuu hyödyntämään ja onneksi voivat hyödyntää monitieteellisiä lähteitä. Ja tämä tietysti laajentaa meidän mahdollisuuksia ymmärtää menneisyyttä. Tässä on tärkeimpiä tieteen alueita, jotka on panostanut tutkimusta Torinon Kärliina. Relikkien ja historiallisten väännösten asiantuntijat, tekstiiliekspertit, paleograafit, numismaatikot, kriminologit, patologit, anatomit, hematologit, mikrobiologit, palynologit. Palynologia tarkoittaa siitepölytutkimusta ja hematologia tarkoittaa veritutkimusta. Mikrokemistit, kiviainesekspertit, atomifyysikot, radiohiilianalyytikot, radiologit, valokuvaajat, turistit, historioitsijat, antropologit, arkeologit, genealogit, teologit, uskontotieteilijät, taidehistoriat, taidemaalarit, kuvanveistäjät, ikonologit, Lähi-idän, vanhojen kielten, historian ja uskontojen asiantuntijat ja muitakin on vielä lisäksi. Torinon käännä tekstiivinä on harvinaista niin sanottua kalanruototoimikastekniikalla kudottua pellava kankasta, jota vastaavaa on tavattu lähinnä ajanlaskumme alun Lähi-idästä. Se on ollut kallisarvoinen hautaliina, joka nykyrahassa olisi noin 6000 euroa. Sellaisen hankkimisen ei ollut varaa muilla kuin ylimyksillä. Se on säilynyt hämmästyttävän hyvin. Ylipäätään pellava säilyy tekstiileistä yhtenä parhaimmista. Vanhoista egyptiläisistä muumiohaudoista on vielä vanhempia pellava tekstiilejä säilyneitä. Ja tässä on kuvia, lähikuvia erilaisista koodista Kärliinalta. Kärliinan kaikkein ehkä näkyvimmät ja tunnusmerkillisimmät kuviot on nämä mustat palaneet alueet, palojäljet, jotka on aika lailla tämän päähahmon molemmilla puolilla, siitä vähän myöhemmin, mistä ne on syntynyt. Ja sitten toisena on nämä verijäljet, jotka selkeästi näkyy punaisempina. Ja sitten tämä kangaskudos itsessään on tuommoista niin sanottua kalanruotatekniikkaa, joka tuossa nyt sitten läheltä on kuvattuna. Ja sitten hyvin mielenkiintoinen erikoinen asia. Näitä Kärliinassa riittää todella paljon. Ja siksi tämä onkin niin mahdottoman kiehtova tutkimuskohde. Ensinnäkin Kärliinan mitat. Jos me ajatellaan pari tuhatta vuotta sitten olevaa maailmaa, niin ja kaikissa kulttuureissa on jonkunnäköiset standardit, millä tavalla mitataan pituutta, painoja ja muita. Ja aika universaali perusmitta, millä on mitattu, on kyynärä. Ja se on sormenpäistä tähän kyynärtaipeeseen oleva mitta. Ja se on vähän vaihdellut kulttuureista ja ajoista mitaten. Ja vanhassa antiikin maailmassa, puhutaan Rooman valtakunnan ajasta ja siltä ajalta, oli vallalla, esimerkiksi Rooman valtakunnan alueella, 5 tai 6 erilaista kyynärästandardia. Ja yksi niistä standardeista oli sellainen, joka vaikutti Palestiinan ja Syyrian alueella. Ja niissä on muutaman sentin ero niissä. Ja kun mitataan Torinon Kärliina, nimenomaan lähtökohtaisesti ajatellaan, että tämä on kotoisin päältä Palestiinan alueelta, niin se osuu täsmälleen syyrialais-palestiinalaiseen kyynärämittaan suhteessa leveydessä 2 kyynärää ja pituudessa 8 kyynärää. Eli voidaan ajatella, että tämä on aikanaan leikattu isommasta kangaskappaleesta sopivaksi, mahdollisesti juuri hautaliinaksi. Mutta tämmöistä on voitu käyttää monessa muussakin yhteydessä. Se on voinut olla osa kangasta, mistä on leikattu pienempiä paloja. Joka tapauksessa kankurit ja muut käyttävät oman aikansa mittoja, ja tämäkin kertoo siitä,
ja antaa selkeän vihjeen, miltä ajalta tämä on peräisin. Jos me kuvitellaan vaikka maallista keskiaikaista väärentäjää, joka on jostakin hankkinut kankaan, kuinka hän on sattunut onnistumaan osumaan lottovoittona näin täsmällisesti oikein, että se sopii niin, että antropologit ja historiat voivat sanoa, että kyllä, se sopii juuri tuohon paikkaan ja aikaan olevaan mittaan. Toinen asia, mitä väärentäjät ei olisi pystynyt millään tekemään, on se, että Käärinlinnassa on erottu sellainen noin 8 sentin levyinen kappale kangasta, joka on neulottu, kudottu, ommeltu siihen kiinni ja se erottuu ikään kuin sellaisena saumana. Se on täsmälleen samaa kangasta kuin varsinainen käärinliina. Kyse ei ole erilleen liitetystä, vaan jossain vaiheessa alkuperäistä kankasta on leikattu kappale, joka on myöhemmin liitetty yhteen. Jostakin syystä näin on tehty, ja se on tapahtunut ilmeisen varhaisena aikana, koska se ommel-tekniikka, miten se on siihen liitetty, on niin harminaista, että semmoista on tapahtunut vain noin 2000 vuotta sitten tuolta eteläisen Palestiinan alueen Kuolleenmeren ympäristön olevista haudoista. Eli se todella sopii myöskin sen suhteen noin vanhaan aikaan. Ja sitten mennään itse Käärinlinnan miehen kuvajaiseen ja mitä merkkejä se näyttää. Ja niin kun, siinä on selkeä vainaja hahmo, missä näkyy kidutuksen ja ristiin naulitsemisenkin jäljet ranteessa ja jalkapöydällä. Ja sitten ruoskimista ja sitten kylkihaava ja sitten nämä päässä olevat haavat. Niin Käärinlinnan miestä on ruoskittu ylt ympäri kehoa. Eräitä vuosia takaperin tuli paljon kohua herättänyt Mel Gibsonin elokuva Passion of Christ, jota moitittiin muun muassa yltiöpäisestä verellä mässäilystä ja varsinkin siinä ruoskimiskohtauksessa, missä Jeesus ruoskitaan aivan totaalisesti ylti ympärinsä. Silloin kun mä kirjoitin 10 vuotta sitten ensimmäisen version tästä kirjasta, niin siinä mä olin varovasti kritikoinut Mel Gibsonin teoriaa siltä osin, että tämä oli ehkä tässä suhteessa on ollut jonkun verran liioittelua. Ja muistan, silloin kun se kirja ilmestyi, niin oli jo menossa painoon, niin ilmestyi uusia artikkeleita, missä ruvettiin ottamaan huomioon, että kyllä sieltä näkyy etupuolella myös ankaria jälkiä. Ja tämän 10 vuoden aikana tämä tieto on vahvistunut niin, että todellakin se Mel Gibsonin ruoskimiskohtaus on sittenkin vastaa sitä, mitä todennon Käärinlinnankin miehen kärsimystä vastaa. Ja se, mikä tässä on niin kuin järkyttävä todistu, on tietenkin se, että tämän, kun nykytekniikalla voidaan paljastaa vaikka kuinka paljon pieniä yksityiskohtia erilaisilla zoomeilla ja tarkennuksilla ja tietokoneanalyyseilla ja suotimilla, ultraviolettivaloja ja muita, kun katsottuna paljastaa, mitä kaikkia hahmoja löytyy. Mahdollisuuksia on tosi paljon. Sitä on, kun Mel Gibsonin elokuvassa tämä miestä on ruoskittu sellaisilla vitsaksilla, ja näitä jälkiä on löytynyt noin 170 tämän miehen kehosta, ja sitten yli 50 tämmöisellä roomalaisella plakrum-ruoskalla, jossa oli teräviä lampaan luupiikkejä ja metallikappaleita, jotka repii ihoa ihan totaalisesti, kun niillä lyödään. Niitäkin on yli 50 ympäri kehoa myöskin etupuolella. Se, että tätä miestä on ruoskittu näin rajusti, on myös sillä tavalla poikkeuksellista, että meillä ei ole antiikin ja vanhoissa lähteissä. Me tiedetään, että ristiinnaulittuja ruoskittiin, mutta ristiinnaulitsemisessa oli Rooman valtakunnassa yleinen käytäntö sellainen, että koska oli kyse kapitaalirangaistuksesta, kaikkein kovimmista rangaistuksista roomalaista yhteiskuntavahtaa, mistä kaikkein pahimpia rikollisia rangaistiin vasta ristiinnaulitsemisella, niin tarkoitus oli, että nämä ristiinnaulit olisivat mahdollisimman näkyvillä paikoilla pelotteina, ja se tarkoitti kaupunkien porttien ulkopuolella teitten risteyksessä olevia pystytettyjä ristejä. Ja niin, että nämä uurit
olisivat alasti ja mahdollisimman häpeällisissä asennoissa mahdollisimman kauan. Ja se tarkoitti usein niin, että ettei edes usein naulattu nauloilla ja ristiinlaittu, vaan sidottiin köysillä. Ja tarkoitus oli, että nämä saattoi virua useita päiviäkin pelotteena. Eli minkä takia, kun tämä todennäköinen todistus, rajun roskeminen todistaa sitä, että jo paljon pienemmälläkin määrällä ihminen voi kuolla monestakin syystä sokkiin ja verenvuotoon ja muuhun tämmöisessä. Tämä mies on kuitenkin säilynyt siitä hengissä, että hänet on vielä ristiinnaulittu. Meillä on ollut todennäköisesti näyttelyitä. Kun mun kirjani ilmestyi 2009, niin heti 2010 Turun Martinkin kirkkoon järjestettiin ensimmäinen Torinkilan Kärlinä näyttely. Sen jälkeen 7 vuoden ajan eri puolilla Suomea on ollut näitä näyttelyitä. Ja yhteen näyttelyyn muutamia vuosi takaperin pyysin helsinkiläistä taiteilijaa Annina Mikamaa valmistamaan kipsistä ja musta materiaalista tämmöiset luonnollista kokoa olevat luurankomallit ja sillä tavalla, miten Tornion Kärnän tutkimuksen pohjalta nämä naulat on ollut ja mistä kohdasta ne on lyöty läpi. Ja tuossa käden kohdalla on sellainen, että siellä on pieni aukko tuolla peukalon juuressa, joka tulee osittain tuota ranteesta ulos, pienestä aukosta rikkomatta luita. Ja se on semmoinen paikka, missä on hermoja repivä alue, joka aiheuttaa kausalkiana, kun on yksi hirvittäviä tuskia, mitä ihminen voi tuntea. Ja vaikka olisi kuinka vahvasta henkilöstä kyse, kun on tuskissaan ristillä, niin se naula pysyy siinä. Ja tämmöisestä, tällä tavalla todennon käärällä mies on ristiinnaulittu. Ja antiikin lähteessä ja muualla ei ole mitään tietoa siitäkään, että ristiinnaulittuja olisi kylki puhkaistu, koska se tarkoittaa sitä, että nämä teloitetaan sotilastapaan. Roomalaisilla ja kreikkalaisilla sotilailla oli, niin kuin tiedetään, vahvat haarniskat ja isot kilvet. Ja sotilailla oli oikealla puolella ja oikeassa kädessä keihäät ja lyhyet miekat, ja sitten vasemmassa kädessä pidettiin yleensä kilpeä. Ja sotilasharjoituksissa ja gladiaattoritaisteluissa se ainoa mahdollinen paikka, mihinkä niin kuin voidaan tappava isku taistelussa ja muualla lyödä, on pyrkiä lyömään sille puolelle, mikä on se miekkaa pitävän käden alla oleva kylki. Ja kun taistelussa liikkuu, niin sillä on myöskin nämä haarniskan saumat, mikä mahdollistaa sieltä pistoon, niin sitä harjoiteltiin. Kärlinän miehelle on tehty tappoisku roomalaisen vartiosotilaan tapaan varmistaakseen, että hän on kuollut. Ja tästähän Johanneksen evankeliumi jo kertoo. Meillä ei ole missään lähteissä, että kellekään ristiinnaulitulle oltaisiin tehty tällaista. On se, että ristiinnaulitulla on vielä tässä tapauksessa ollut tämmöinen piikkikruunu päällä. Sekin on tavatonta. Mitään tämmöistä pilkkakruunulähteitä ei myöskään antiikin lähdestä mistään löydy. Eli tätä miestä on kohdeltu erittäin poikkeuksellisesti ja silmiin pistävästi juuri sillä tavalla, miten me tiedetään Jeesusta kohdella. Ja Kärlän miehen verta on tutkittu kaikkein eniten kuin mitään muuta aineistoa siitä. Ja se on voitu todeta ehdottomasti olevan aitoa ihmisverta, ja sen DNA on jonkun verran pilkkoutunutta, että sen tarkempaa mitään klooneja ei voida valmistaa, niin kuin joku kirjat on yrittänyt esittää sitäkin asiaa. Ja tämä on ilmeisestikin AB-verta, joka on Lähi-idässä yleistä. AB-veriryhmä ylipäätäänkin on historiallisesti kaikkein nuorin ja O on vanhin. Ja sitten Kärnilanta on eristetty lukuisten kasvien siitepölyjä. Suurin osa niistä kuuluu lajikkeille, jotka ovat kotoperäisiä Palestiinassa. Lisäksi tietokonekuvaukset ovat paljastaneet useiden kukkien terälehtikuvia vainajahammon pään molemmilta puolilta.
Niistä suuri osa on tyypillisiä Jerusalemin ympäristössä ja ne kukkivat keväällä pääsiäisen aikaan. Sitepölyhiukkaset on mikroskooppisen pieniä, todella kovia, kovapintaisia palleroita, joissa on ihan lumihiutaleita ja kiteiden tapaan erilaisia muotoja, miten perusteella palynologit ja biologit voivat tunnistaa kasveja ja niiden lajeja. Ja kuten me tiedetään, niin erilaisia kasveja kasvaa erilaisissa ympäristöissä ja lämpötiloissa eri puolilla maailmaa, ja tutkijat voivat näiden perusteella, ja sitten toiseksi on hyönteispölyttäjiä ja tuulipölyttäjiä, ja nämä, kuinka pitkälle ylipäätään nämä siitepölyt lentää ja voivat kulkea, ne on loppujen lopuksi aika rajattuja alueita, se riippuu paljon. Tämä, jos ajatellaan Palestiinan aluetta, niin tämä Israelin alue, nykyisen Israelin alue ja Libanonin alue ja nämä seudut, niin jos me katsotaan, minkälaista ympäristöä siellä on ympäri, niin siellä on ensinnäkin Välimeri lännessä, aavikkoa joka puolella muualla. Ja jos me ajatellaan siitepölyjen levinneisyyttä, niin niitä ei ole mitään hyötyä mennä merelle eikä aavikolle, eikä ne menesty siellä. Sen takia ne on erittäin paikallisia siitepölyjä, mitkä ja tyypillisiä kasveja, jotka on nimenomaan tällä alueella. Niitä ei voi olla juuri muualla silloin. Ja kun Käärinlanta löydetään paljon tämän tyyppisiä siitepölyjä, jotka identifioituu Palestiinaan, niin se on jokseenkin 100% varma merkki siitä, että Käärinlanta on ollut joskus tällä alueella. Ja kun nämä siitepölyt ovat vielä mikroskooppisen pieniä, jos me kuvitellaan takiaspalloja, ne on suorastaan pureutunut niihin kangaskuituihin sisälle. Osa on tietysti poistunut siitä pinnalta, mutta sinne niitä kankaan kuitujen sisältä on imuroitunut näitä siitepölyjä. Taaskin asia, jota ei voi edes teoriassa kuvitella, että kukaan keskiaikainen väärentäjä olisi jostakin käsittämättä syystä hoksannut iskeä oikeita siitepölyjä ja ylipäätään tietää, mitä siitepöly on, niin sinne. Mä oon itse pitänyt tätä siitepölyjen olemassaoloa yhtenä kaikkein vahvimpana todisteena siitä, että kyse on Käärinlinnasta, joka on ollut peräisin Palestiinan alueelta. Se on, voi sanoa, oikeastaan absoluuttinen todiste. Ja tässä näkyy kuvassa, että kun jo mainitsin, että on kukkien siitepölyjä. Juutalaisissa hautajaisrituaaleihin kuului sirotella hautajaiskukkia vainajan ylävartan ympärille, varsinkin pään ympärille. Ja juuri näitä kukkia ja on löydetty Käärinlinnan miehen pään ympäriltä ja hartioiden seutuvilta. Sitten Käärinlinnan mies on mitä ilmeisemmin ja tieteellisen todisteidenkin mukaan kävellyt Jerusalemin alueella. Paljain jaloin, mahdollisesti kaatunut ja lyönyt nenänsä ja polvensa maahan, koska Käärinlinnan miehen nenänpäästä, polvista ja jalkapohjista on löydetty samanlaista traventtiini, vähän harvinaisempaa kalkkikiveä kuin traventtiini arkoneetti, joka on melko yleistä nimenomaan Jerusalemin alueella, ja on myöskin Jerusalemin haudoissa. Ja tämä siis yhdistää jälleen tämän miehen ja Käärinlinnan juuri tolle alueelle. Lisäksi Käärinlanta on eristetty erilaisia jäämiä mirhasta ja Lähi-idässä käytetystä tuoksu- ja lääkeaineista, jota käytettiin muun muassa hautajaisten yhteydessä. Näistä on tullut paljon lisää tietoja viime vuosina ja niitä on useita muitakin aineita. Ja on ihan selkeästi osoitettu, että tämä on ollut kyllästetty aineksilla, jotka on tehty nimenomaan hautausta varten. Tässä on kartta, osa-aluekartta. Mun kirjastoni olevasta laajemmasta kartasta, mikä kertoo Käärinlinnan reittejä. Tämä on mitä alkuosaa. Ja historiallisten tutkimusten ja muiden perusteella lähtökohtana nykyään on ja vahva teoria siitä, että Käärinlinna on peräisin todellakin Jeesuksen haudasta vuoden 30 vaiheella Jerusalemista
ja sieltä se on kulkeutunut pohjoiseen. Kun suuren juutalaiskapinan alta vuonna 66 ilmeisesti Pellaan ja sitten edelleen pohjoiseen Antiokiaan, joka oli ensimmäinen kristittyjen isompi kaupunki pohjoisessa, jonne pakeni paljon edellästä nimenomaan kristittyjä. Sitten edessä, eli nykyinen Sanliurfa eteläisessä Turkissa, ja siellä se oli noin vuonna 250 ehkä, useita satoja vuosia, kunnes se siirrettiin Konstantinopoliin relikkikokoelmaan vuonna 1994. Ja sitten Konstantinopoli ryöstettiin 1204 neljännen ristiretken yhteydessä, ja siihen perustettiin Ateenan herttuakunta, ja meillä on säilynyt muutama dokumentti, mikä viittaa, että käydellä tuotiin Ateenaan vuonna 1204. Sieltä se kulkeutui myöhemmin Länsi-Eurooppaan. Tässä on Johanneksen evankeliumi. Johanneksen evankeliumia pidetään aiheesta ja todennon käydellä tutkimuksessa sinologiassa sellaisena dokumenttina, joka, jos puhutaan, ajatellaan, on tämä on ikään kuin arkeologinen esine. Ja sitten meillä on arkeologinen esine plus teksti, dokumentti vastaavalta samalta ajalta, jotka tukevat toinen toisiansa. Tämä on sitä, mitä historiatutkijoissa, arkeologissa, optimissa lähdetään aina hakemaan. Ja vaikka tätä asiaa kuinka yrittää kiistää, niin kyse on vahvasta yhtymäkohdasta. Johanneksen evankeliumissa viitataan, Johannes on silminnäkijä ja nähnyt tämän kyljen puhkas, on kuvannut juuri sillä tavalla, miten käärinlän miestä ja Jeesusta on kohdeltu. Ja sitten nämä, millä tavalla Johanneksen evankeliumissa kuvataan näiden käärinlinnojen asentoja poikkeuksellisen tarkasti. Ja tässä on erikoista juuri se, että viitataan tähän sudariumiin. Eli Johanneksen mukaan 20-58, ja kun hän kurkisti sisään, näki hän käärinlinnat siellä. Kuitenkaan hän ei mennyt sisälle, niin Simon Pietarikin tuli hänen perässään ja meni sisälle hautaan ja näki käärinlinnat siellä. Ja hikiliinan, joka oli ollut hänen päässään, ei pantuna yhteen käärinlinnojen kanssa, vaan toiseen paikkaan erikseen kokoon käärittynä. Silloin toinenkin opetuslapsi, joka ensimmäisenä oli tullut haudalle, meni sisään ja näki ja uskoi. Ja tuossa oikealla puolella on mun taiteellinen mallinnos siitä, millä tavalla nämä käärinlinnat on nimesti ollut silloin, kun Johannes ja Pietari näki ne ja uskoivat. Ja siinä on sudarium erikseen käärittynä. Ja tämä sudarium on ollut sellainen liina, joka on tilapäisesti ollut ruhjotun vainajan kasvojen päällä, pään päällä, kun on ristiinnaulittu tai muussa yhteydessä kidutettu. Ja tuossa tulee seuraavassa kuva siitä. Ja tuossa näkyy vasemmalla Espanjan käärinlän instituutin kokoelmissa ja materiaalia siihen. Tässä on Mark Kuskin ja Bruno Barberis. Mark Kuskin on Espanjan käärinlän instituutin tutkija ja Bruno Barberis on todennon käärinlän instituutin johtaja. Ja ne on kaksi kertaa käynyt Suomessa meidän käärinlän näyttelyn yhteydessä siellä kansainvälisessä seminaarissa luennoimassa. Ja tämä on Savonlinnan seminaarista vuodelta 2012, jossa Mark Kuskin on tämmöisen nahkaisen replikamallin mittoinen ja kaikkinen ja verijälki identifioiden mallintanut tätä sudariumia, joka on ilmeisesti ollut juuri tämä, mikä sitten on ollut siellä haudassa, ja näyttänyt sitten Bruno Barbesille siinä, että hän piti esitelmän siellä, millä tavalla tämä käärinlinna on käärittynä. Ja meillä on ihan varma tieto, että tämä niin sanottu sudarium Christi on säilynyt Espanjan Oviedossa, Asturiassa, ainakin 700-luvun puolivälistä, ja sitten meillä on dokumentteja, että se on tuotu Espanjaan, Kartagenaan 616, Aleksandriasta, johon se oli tuotu Palestiinasta ja Jerusalemista, kun persialaiset hyökkäsivät sinne. Ja tässä on nyt kyse siitä,
että meillä on, kun näitä molempia liinoja on tutkittu, sekä Torinon käärinlaa että tätä Espanjassa olevaa sudanimokristiä, niin on huomattu lukuisia yhtymäkohtia siihen, että kyse on kahdesta liinasta, joka on kuulunut samalle vainajalle. Eli meillä on nykytiedon mukaan erittäin vahvat perusteet uskoa, että ne kaksi liinaa, johon Johannes viittasi evankeliumissaan, sudarium, joka oli erikseen käärittynä, on tämä sudarium kristi, joka on oviedossa. Niissä on samoja siitepölyjä, verijäljet sopii osittain yhteen ja monia muitakin yhtymäkohtia. Ja kuten jo mainitsin, niin Torinon käärinlaan kuvajainen on muuttunut ajan kuluessa. Se, että Johannes ja evankeliumissa ei viitata siihen, että käärinlaassa on ollut Jeesuksen kuvajainen. Ilmeisesti se on ollut hyvin verinen ja verijäljet on ilman muuta näkynyt. Mutta nykyään käärinlaan tutkijat, sinologit, otaksuu, että käärinlaalle on käynyt sillä tavalla, että tämä kuvajainen on näiden erilaisten hauta- ja aineiden ja muiden seurauksena ikään kuin kehittynyt ja vahvistunut seuraavien vuosisatojen aikana. Niin, että se on ollut kaikkein selkeimmillään Edessassa ja Konstantinopolissa. Ja tähän taas tulee korrelaatio siitä, että kun meillä on aikalaiset dokumentteja ja kuvauksia, mitä ne on nähnyt tämmöisen kuvahahmon niin selkeänä, Jeesuksen hahmon tämmöisessä hautaliinassa, jota on näytetty, niin se kertoo sitä, että nämä on todella ollut selkeästi näkyvillä. Kunnes sitten taas pikkuhiljaa lähestyy tätä nykyaikaa, niin se on sitten haalentumassa tämä kuvajainen. Ja tuossa näkyy sitten vuoden 1532 tulipaloyhteydessä, kun se oli Savojien pääkaupungissa Chamberissa, itäisessä Ranskassa Alpeilla, silloin säilytyksessä. Ateenasta käärinlaa siirtyi noin vuonna 1225 Pohjois-Ranskaan. Pienen Raisursaunen paikkakuntaan, jossa oli Othon de la Roze-nimisen Ateenan herttuan kotilinna. Ja tämä Othon de la Roze oli ritari ja upseeri, joka oli ollut Konstantinopolin ryöstössä 1204. Ja hän oli mennyt juuri sille alueelle ja siihen kirkkoon, missä käärinlaa silloin säilytettiin. Ja dokumentitkin on vahvistanut, että hän sai haltuunsa näistä ryöstösaaliista nimenomaan käärinlaan, jonka hän vei Ateenaan, joka oli hänen pääpaikkansa. Ja sitten hän hallitsi siellä jonkun aikaa, kun hän siirtyi eläkkeelle ja jätti vallan seuraavalle herttualle pojalleen. Hän itse siirtyi kotitilalleen Raisursauneen ja hän vei liinan mukanaan. Ja täällä Raisursaunen linnassa on säilynyt pieni arkku. Tuossa on Alessandro Piana, italialainen tutkija, joka on kolmas vierailija, joka on meillä ollut seminaareissa. Hän oli Jyväskylässä meillä ensimmäisen kerran 2014. Hän on tutkinut käärinlaan kadonneita vuosia, eli niitä vuosia Konstantinopolin ryöstön 1204 jälkeen ja siihen, kun käärinlaa nykytietämyksen mukaan varmuudella tuli ensimmäisen kerran esiin pienessä Lirin kylässä Pohjois-Ranskassa Troyen kaupungin kupeessa vuonna 1354 tai 55. Niitä vuosia on ihmetelty, missä käärinlaa on ollut. On esitetty, onko se ollut temppeliritarien hallussa ja ynnä muita ja monia muitakin teorioita. Nyt on tullut ja Piana nimenomaan on paljastanut näitä dokumenttitietoja paljon ja kirjoittanut kirjankin aiheesta. Ja me ollaan koko ajan oltu hänen kanssa yhteydessä ja vaihdettu tietoja ja hän on välittänyt tähän mun uusimpaan kirjaan tuonut nimenomaan Pianan teoriasta näistä kadonneilta vuosilta niin paljon uutta tietoa. Tämä on vahvistanut sitä, että käärinlaa on ollut näillä alueilla eri vaiheissa. Ja tuo aika on ollut hyvin hankalaa. Silloin 1300-luvun puolen välissä tuli Musta Rutto ja sitten tuli vielä Ranska ja Englannin 100-vuotinen sota ja monia muita, jotka hankaloitti elämää ja asiaa, ja käärinlaa piti kuljettaa turva-aikassa toiseen.
Tuolla Reisur Saunen linnassa on tosiaan tuommoinen pieni säilytysarkku, jossa on pieni labelli, joka on myöhemmin siihen laitettu, joka on viitattu vanhaan dokumenttiin, että tässä pienessä arkussa tuotiin Kärliina Konstantinopolista ja sitä on säilytetty siellä. Ja kun Kärliinaa pidettiin Savojen hallussa Alpeilla, niin meillä on Kärliinan museossa vastaavan arkku. Nämä kaikki kolme arkkua tässä on suurin piirtein samankokoisia mitoltaan. Tuossa keskimmäisessä on pieni arkku, jolla Tampereen näyttelyyn tilattiin Torinosta täyskokoinen kangasmalli ja kopio Kärliinasta. Ja kun se lähetettiin meille, ja mä olin itse avaamassa sitä arkkua siellä, niin mä hämmästyin, että kuinka se on mahtunut näin pieneen arkkuun. Näiden kaikkien mitat yhteensä on noin, että se on 45 senttiä leveä, 25 senttiä, 30 senttiä leveä ja korkeutta noin 30 senttiä. Ja Kärliina on 4,5 metriä, hiukan toista metriä levä kangas. Ei voisi uskoa, että se voidaan taittaa näin pieneen tilaan, mutta näistä arkuista kaikkein pienin on ollut tämä, mikä tuli millä meillä lähetettiin 2013 tuonne Tampereelle. Ja niin kuin sanottiin, niin me en voinut uskoa, että se on pakattu noin pieneen tilaan. Nyt tämä kertoo nyt siitä, että koska Kärliina on ollut pyhä esine ja sitä on pitänyt varjella, ja varsinkin Savojen aikana ja näissä turvatilanteissa sitä on pitänyt turvallisesti kuljettaa niin, ettei sitä huomata, niin on selvää, että se pakataan mahdollisimman pieneen tilaan, niin se on helppo siirtää ja kuljettaa. Eli logiikka sopii tässäkin yhteen. Kärliinan tehtiin 1988 radiohiljaitus, ja tämä radiohiljaitus on monessa suhteessa ollut ongelmallinen, ja sitten siinä mä oon tässä uudessa kirjassani kirjoittanut tästä uudesta prosessista, mitä on tullut paljastunut yhtä sun toista kähmintää ja ongelmaa siinä, ja kun tätä ajatusta aikanaan tehtiin, niin oli tarkoitus ensimmäisen kerran, että otetaan 7 tai 8 näytepalaa eri puolilta kangasta, ja Kärliinaa tutkitaan muutenkin, mutta monien vuosien prosessien ja ongelmien kautta päädyttiin siihen, että Kärliinasta leikattiin aivan pikkuinen pala semmoisesta kohdasta, missä kuka tahansa maallikkokin voi nähdä, että kangas on hyvin suttuinen, kontaminoitunut ja ongelmallinen. Tekstiiliekspertit varoitti, että älkää missään tapauksessa ottako näytettä tuosta kohdasta. Se kuitenkin otettiin ja tulos oli keskiaikainen 1200-1500-luvulle oleva näyte, ja tämä aiheutti sitten tutkimusta ja muuta, että menikö tämä nyt kaikki ihan oikein, ja tutkimukset on paljastanut, että tämä on todellakin ilmeisesti ollut keskiaikana tämä pieni pala, mikä on ommeltu ja liitetty tähän ja mikä on sitten saatu keskiaikainen tulos. Ylipäätään radiohiili aiheuttaminen tällaiselle vanhalle reliikille, joka on paljon ollut julkisesti nähtävissä, joka on palanut. Lisäksi palaminen aiheuttaa lisähiiltä, mikä sinänsä jo nuorentaa ikää, kun ajatellaan, että kun hiiltä on enemmän. Eli Kärliinan ajoittaminen tulevaisuudessakin, ajatellaan radiohiiliajoitusmenetelmällä, ei oikeastaan tule kysymykseen. Se ei tule antamaan, jos me otetaan vaikka 10 näytettä eri puolta, niin kaikki on erittäin villiä tuloksia. Mitä hyötyä siitä on. Mieluummin tutkitaan semmoisilla metodeilla, ja kun menetelmät on todellakin kehittynyt niin, ja niitä on käytetty, niin onkin saatu paljon varmempia tuloksia. 2013 useamman vuoden ajan ja 2005 sillä välillä paljastui ja lähdettiin tutkimaan Kärliinaa nimenomaan pellavakankaan soveltuvilla tekniikoilla. Pellavakangas on hyvinkin kestävää, niin kuin on sanottu, ja säilyy vuosisatoja ja vuosituhansiakin jopa. Ja tällä tutkittiin erilaisilla parametreilla ja menetelmillä tämän pellavakuitujen ominaisuuksia. Ja niistä on tämmöisiä ollut kuin
vaniliinipitoisuusanalyysi, molekyylispektroskopia, ramanspektroskopia ja mekaaninen multiparametritutkimus. Näitä on vähän hankala selittää edes yksinkertaisesti. Mulla on kirjassa niistä lyhyt selostus, mutta netistä vaikka googlaamalla ja muilla niin voi selvittää, mitä tieteellisiä menetelmiä. Summana kuitenkin on, että näillä neljällä eri menetelmällä on saatu keskiarvotulos, joka vastaa noin 2000 vuoden ikää. Se aika haarukka on aika iso. Se ulottuu muutama sata vuotta, jos mennään meidän kronologian mukaan, ennen ajanlaskua ja muutama sata vuotta ajanlaskun jälkeen. No niin, mitä sillä halutaan spekuloida, lasketaan keskiarvot kaikista, päädytään joka tapauksessa siihen, että se on noin 2000 vuotta vanha. Nyt täytyy korostaa sitä, että nyt on kyse menetelmästä, joka on spesifisti fokusoitunut nimenomaan tietylle materiaalille, parhailla tieteellisillä tekniikoilla, mihin nykyään pystytään. Pellava kankaaseen soveltuvilla tekniikoilla. Ja kun neljällä eri menetelmällä vahvistetaan kovan tieteen menetelmällä, että kääriliinan pellava kankaaskuidut on noin 2000 vuotta vanhoja, niin se ei voi olla keskiaikainen väärennys. Todennon käynnähän vainaihamo on syntynyt tuntemattoman prosessin seurauksena, mikä on aikaansaanut lukuisia mystisiksi luonnehdittuja ominaisuuksia, kuten holograafisen kolmiulotteisuuden, jossa ruumiskuva muodostaa aivan kuin topograafisen karta. Negatiivikuvaa kun tarkastelee, niin tämä ruumiskuva tuntuu olevan aivan niin kuin irrallaan. Se ikään kuin kelluu siinä kankaalla. Tämä on aika uskomaton vaikutelma. Ja itse asiassa eräiden teorioiden mukaan, mikä liittyy koronapurkaukseen ja tämmöiseen valtavan energiapurkaukseen, mikä on aiheuttanut tämän ruumiskuvan syntymisen ja ruumiin katoamisen, niin sen teorian mukaan sillä käsittämättömän lyhyen nanosekussa tapalla hetkellä tämä ruumis onkin noussut petken kankaalta pikkasen pintaan ja palannut poroksi ja jättänyt kankaalle ylhäällä ja alas olevaan pintaan kuvan. Todennon käännön mysteeristä suurin on se, miten ruumis on voinut kadota käännön sisältä todellakin. Se on aivan varmaa. Tutkijat ovat jo vuosia sitten todenneet, että ruumiskuva ei ole sinulla minkäännäköisiä mätänemisen merkkejä. Ja kun ajatellaan, että Lähi-idässä olevassa hautauksessa, niin tämmöinen mätäneminen ja muut alkaa parin kolmen vuorokauden sisällä, niin tämä on todettu, että kääriliinan mies on kadonnut, tämä ruumis on kadonnut kääriliinosta alle kolme vuorokautta. Mikä on sen aiheuttanut? Monenlaisia ideoita on, mutta nykyään on vahvistamassa entistä enemmän, että jonkunnäköinen käsittämätön energiapurkaus on kadottanut tämän ruumiin atomeiksi ja samalla jättänyt ikään kuin valokuvan siitä tapahtumasta. Onko kyse koronapurkaus, Kirlian kuva, erilaiset tämmöiset asiat, se on energiaa, jota ymmärretään ja tästä on analogioita olemassa fysiikassa ja voi olla, että joidenkin vuosien ja vuosikymmenen kuluttua niin tämmöistä pidetään vain luonnollisena. Tutkijat on pienillä määrillä energiaa tutkinut laboratorioissa, onko tämmöisten kuvajaisen mahdollista syntyä tiettyjen nanosekuntien aikana kangaspintaan. Ja ne on pienessä mitassa onnistunut italaiset tutkijat, että se on teoriassa ja käytännössä mahdollista. Nyt on vaan kyse siitä energiasta, mikä on synnyttänyt torinnon kärjellinen kokoisen kuvan, ruumiskuvan, sekä ylös että selkäpuolesta, niin se on vaatinut kymmenien atomivoimaloiden koko energian puristettuna muutamaan nanosekuntiin ja väläyttänyt siinä hetkellä. Se ei saa olla muutama nanosekuntia liian vahva, koska se polttaa kaiken. Ja jos se on muutama nanosekuntia lyhyempi, niin se ei jätä mitään jälkeä.
se on aivan tietyllä fragmentissa, en ole laskenut, missä se on tapahtunut. Tässä puhutaan nyt ihan semmoista jumalallista ulottuvuuksista, mihinkä kohtaan se on mitattu. Eli onko kyseessä toinen singulariteetti? Ylösnousemis on tieteellisesti todistettu. Tieteessähän vaaditaan toistoja. Meillä on singulariteetti, alkuräjähdys on aina se, että mikä on, uskotaan, että se on tapahtunut. Ja, mutta kun sitä ei voida toistaa, niin se on tieteellinen probleema, kun kaiken pitää pitää, että se on tieteellisesti validia, niin se pitää pystyä toistamaan. Mutta jospa se onkin toistettu Jeesuksen ylösnousemuksessa. Näistä kasvoista säteilee ihmeellinen rauha, arvokkuus ja päättäväisyys. Vihasta, tuskasta ja katkeruudesta ei ole merkkiäkään. Niiden ilme on levollinen, aivan kuin kuvattu nukkuisi ja olisi silti jotenkin valveilla. Professori Jouko N. Martikainen, joka on kollega ja jonka kanssa on tutkittu näitä asioita. Hän on tutkinut näitä asioita vielä paljon kauemminkin. Asuu Liedossa Turun kupeessa. Me ollaan paljon oltu tekemissä. Hän on kumpaakin näin mun kirjan painokseen tehnyt esipuheen. Ketään koskaan ei ole kirjoitettu yhtä kovin niin, että hän on menehtynyt vasta ristillä. Silti hän saattoi sanoa, isä, anna heille anteeksi, sillä he eivät tiedä, mitä he tekevät. Näin mä esitin. Tässä on mun kirjassa ja muussa oleva kokonaiskartta siitä, millä tavalla Sudarium, joka kulki Espanjaan ja Käärinnaan kulkenut Jerusalemista, Antiokian Edessan kautta Konstantinopoliin, laivalla ilmeisesti Atenan kautta sitten Roomaan, ja Marseille on ollut satamakaupunki, Roon jokea ylös, Reisir Saoneen ja sieltä pienen Lirin kaupunkiin. Sitten 1453 se suku, joka hallitsi Käärinnaa noihin aikoihin, niin sen perijät loppuivat ja oli pakko myydä Käärinnaa sitten ja Savojen suukku Alpeilla. Osti sen 1453 ja niiden ensimmäinen pääkaupunki oli Chamberi, jossa se säilyi, missä se paloi 1532. Ja 1578 Ranskan sotatilanteen vuoksi Savoit halusi siirtää pääkaupungin toiseen paikkaan Alppien taakse Torinoon ja veivät mukanaan Pyhän Käärinnän, eli Käärinnässä on sitten ollut tuolla lyhyen aikaa. Toisen maailmansodan aikana 1939-1946 Käärinnä oli turvassa Monte Verginen luostarissa, Benediktiiniluostarissa Napolin lähellä. Ja viimeisen 10 vuoden aikana on paljastunut muun muassa dokumentteja, että Hitler olisi yrittänyt ottaa Käärinnän haltuunsa ja lähetti jonkun kommandoryhmän sinne, mutta se ei onnistu. Hän, Hitler ja natsit, hän metsästi kaiken näköisiä esoteerisia reliikkejä ja muita muualtakin, että pyhää keihästä, ja tämä kuului sitten tämä natsi-ideologia, että saa sanoa. He olivat, halusivat saada Käärinnän, ja se miksi Käärinnän ylipäätään siirrettiin Monte Verginen oli sodan alussa, koska epäiltiin, että natsit voivat yrittää sen ryöstää Torinosta. Silti he koittivat saada sen sodan lopulla. Se oli nipin napin, se oli vuonna 1943, kun liittoutuneet nousi jo maihin Napolissa ja natsit joutui pakenemaan tältä alueelta, että se oli päivistä kysymys siitä, että natsit ei olisi mennyt ja hakenut sitä, etsinyt sieltä tuolta luostarista. Toinen on Käärinnän todistus. Viittaa ainoastaan yhteen päätelmään. Se on ihmeisellä tavalla säilynyt uskontomme perustajan hautaliina, johon on mystisellä tavalla piirtynyt hänen fyysinen haamansa. Toisin sanoen, se on valokuva Jeesuksesta. Kiitoksia. Tänne on tullut nyt kysymyksiä ja vieläkin sanon kuulijoille, että voi niitä sinne esittää, mutta aloitetaan. Ensimmäinen on tämmöinen, että yksi netistä löytyvä vastaväite on, että Jeesuksen ruumis pestiin juutalaisen tavan mukaisesti heti kuoleman jälkeen. Silloin liinassa ei olisi jälkiä verestä. Onko tämä mahdollista? No, jos me luetaan evankeliumia, me huomataan evankeliumissa, että oli kyse tupla sapatista pääsiäisestä, jolloin oli kiire. Ja Käärinnän
ja Johannesta ja kaikkia seuraten logiikka kulkee suoraan Kärlinän kohdallakin niin, että Kärlinän miestä ei ole pesty juutalaisen tapaan. Korkeintaan on huudeltu, se on jättänyt osa verestä jäljelle. Ja koska oli äärimmäisestä kiireestä, me ajatellaan Markuksen evankeliumissa, kun taisi olla niin, että Jeesus kuoli nykykäsityksen mukaan kolmen aikaa iltapäivällä. Ja sitten kun seurataan evankeliumin kertomusta, kuinka kysytään Pilatukselta ja arimatialainen hakee liinat ja muut ja kaikki menee aikaa, vaikka hauta oli suhteellisen lähellä siinä, niin tuohon aikaan, pääsiäisen aikaan, mitään ei voinut hautaistoimia tapahtua enää, kun aurinko laskee, se on kuuden jälkeen joskus. Eli kaikkeen toimeen jäi todella vähän aikaa. Oikean juutalaisen tapaan olisi pitänyt 7 kertaa pestä, ajaa parta ja hiukset, siistiä ja panna puhtaat vaatteet, panna puhdas sudarium. Juuri sillä tavalla, niin kuin esimerkiksi Lasaruksella tehtiin. Ja Lasaruksen kerta, mun olemme samassa evankeliumissa, ikään kuin korreloi toinen toisiansa. Eli Kärlinnan mieheltä näkee, että hänet on haudattu pikaisesti. Ja kaikki viittaa siihen, että kaikki nämä toimenpiteet piti tulla suorittamaan sunnuntai-aamuna, mutta tilanne oli toinen. Hyvä. Sitten toinen kysymys on, että onko tätä DNAta säilynyt siitä, veriryhmä ainakin saatiin päätettyä, mutta onko siitä jotain niin kuin enemmän siitä verestä jäljellä, tai täällä joku kysyy jopa, että voisiko sitä mahdollisesti nykytekniikalla kloonata ihmisen tai näin. Kyllä, tuohon mä viittasin jo aikaisemmin verijutun kokonalla. On todellakin totta, että siitä on muutama kirja kirjoitettu Kärlinän miehen kloonaamisesta. Ja, mutta siis jo tuommoinen, siis on sitä DNA pieniä riimoja, mutta on äärimmäisen pilkkoutunutta. Siitä ei pystytä rakentamaan juuri mitään. Tuntien muutamia päätelmiä on voitu, että ei todellakaan se ole mahdollista, mutta DNAta on löytynyt kyllä. Joo. No sitten yksi kysymys liittyy siihen, että onko tietoa, mistä haudasta liina on löytynyt, eli siellähän on nämä kaksi kilpailevaa, tämä Plutarha-hauta ja sitten tämä Ylähaudan kirkko, niin onko sulla niiden välistä suhteesta ja Kärlinän suhteesta jotain? Kyllä, ja kirjassakin on sitä käsitellyt tätä asiaa aika selkeästi. Ja tässähän on ilmeisesti nyt 2 vuotta kulunut siitä, kun tämä Pyhänhaudan kirkon hauta-alue ja se Jeesuksen hautana pidetty paikka avattiin niin, että sillä tehtiin restaurointitöitä. Ja tästä oli isoja juttuja National Geographic-lehdessä ja muualla. Ja paljastui sellainen asia, että ne alimmat kerrokset ja kiviainekset liittyy 300-luvun alkuun. Ja he sopii täsmälleen siihen historiatietoon, että keisari Konstantinus Suuren äiti ja sillä aikana antoi ensimmäisiä arkeologisia kaivauksia tutkia etsiä Jeesuksen hautapaikkaa, joka oli siihen asti peittynyt roomalaisen temppelin alle. Ja se on mielenkiintoista, että se roomalainen temppeli rakennettiin. Että kaikkina aikanaan on valtajärjestelmä, vallottava kansa, ominu edellisen kansan ja vallottavansa kansan pyhiä paikkoja niin, että rakentaa omia jumalien temppelit suoraan niille paikoille, jotka on kuullut pyhiä toisille. Se niin kuin vahvistaa samalla tavalla kuin vallanvaihto, että nyt meidän jumalat hallitsevat juuri tätä paikkaa. Se on niin vahva leimamerkki, että sit on tehty ehdottomasti kaikkialla. Suomessakin löytyy, kun kristinusko tuli tänne, niin pakanaisille paikkoja rakennettiin kirkkoja. Nämä on aina joka paikassa. Ja se on niin kuin majakka. Se näyttää täsmälleen, missä jotakin on ollut. Ja se on ihan, ja kun traditio- ja perimätietokivu, että täällä, tuolla alla on muuten Jeesuksen hauta, tuon Venuksen temppelin alla, mikä siinä sitten oli. No, kun Konstantinos toi kristinuskolle vapauden Rooman valtakunnassa, niin hänen äitinsä oli hyvin harras kiinnostunut, niin vanha äiti lähti organisoimaan sitä kaivauksia siellä. Ja se tehtiin nykyarkeologian muuntaminen aika vallikkaan systemaattisesti vielä, että ruvettiin purkamaan pietiteetillä, että mitä voi löytyä sen temppelin alta. Ja sieltähän löytyi.
Ja sieltä kaivettiin se hauta ja nyt tämä National Geographicin tutkimus paljatti sen, että sitä alkuperäistä hauta kampiota, sitä pientä kammiota, joka on noin 2x2 metriä ollut, niin sitä pystyseinääkin on säilynyt melko korkealle 1,5 metrin korkeuteen. Eli se on, ja monista muistakin syistä, ei se puutarhahaudan paikka, niin se perustuu yhteen ainoaan harrastaja-arkeologian omaan harrastajan päätellen 1800-luvun puolella, että se näyttää sitten, se on hyvä mallinnos siitä, mitä se on voinut näyttää. Se on ainoastaan semmoista puutarhamaista aluetta, mitä on ollut aikaisemmin Jerusalemin muurin ulkopuolella silläkin alueella, missä Pyhänhaudan kirkko on ollut. Eli kyllä tämä Pyhänhaudan kirkon paikka monesta syystä on niin kuin aivan selvästi se, että ei voida puhua mistään muusta paikasta. Sitten täytyy muistaa semmoinen asia, että Jerusalem 2000 vuotta sitten on ollut melko pieni kaupunki. Se on ollut äärimmäisen kompatti kaupunki, vahvan muurin ympäröimä. Sitten oli roomalaistenkin vaikea silloin aikana 66 vallottaa. Tämä ympäröi korkeat laaksot ja korkeat muurit. Mutta sen pinta-ala on vain 2-3 kilometriä, 4 kilometriä. Ja pienessä tilassa ja paikassa muutama pyhä paikka. Ei voida edes kuvitellakaan, että kun Jerusalemissa seurasi Jeesuksen jälkeen piispoja, jotka ylläpiti roomalaisvallan aikaa myöhempiinkin historiallista tietoa, että missä mitäkin on, että se katoaa kaikilta ja kuvitellaan, että jossakin muurin ulkopuolella on oikea paikka. Tämä on ihan mahdotonta logiikkaa, millä yritetään nykyään niin kuin ajatella, että ei voida mennä siihen aikaan ja paikkaan. Kuvitellaan ihan mitä tahansa tunnettua ihmistä tänä päivänä, jos me alkaa joku väittämään, että no sanotaan, että mä itse harrastan Elvistä ja olen käynyt Gracelandissakin muutaman kerran, niin alettaisiin yhtäkkiä väittää, että ei Elviksen hauta ei ole siellä Gracelandin puutarhassa jossakin Kaliforniassa. Tämä on ihan sama asia. Yes, vieläkin voi kysyä. Täällä on paljon kommentteja, joissa kiitellään ja se on tosi mielenkiintoista, mutta varsinaisia kysymyksiä ei ole. Mä voisin itse kysyä vielä sitten semmoisen, että tässä oli niin kuin nämä kaksi, tämä Oviedon hikiliina ja tämä Torinon kääriliina. Niin onko sitten jotain muita semmoisia niin kuin pyhäjäännöksiä? Meillähän varsinkin protestanttisella puolella on monesti niin kriittinen suhtautuminen niihin, niin joilla voisi olla tämmöistä niin kuin ihan aitoperäistäkin ajatusta semmoista, tai jotka liittyisi tähän Torinon kääriliinaan tai mitä. No joo. Mitähän on sanottu, että näitä tämmöisiä Jeesuksen hautaliinoja olisi ympäri Eurooppaa, mutta niissä ei ole kuvaa. Tuolla Ranskassa on sellainen vaate, jota on väitetty, ja perimätieto, mä en muista sen nimeä, millä nimellä se kulkee. Mulla on näistä reliikeistä tosi pitkä luettelo ja kertomus tuossa kirjan liitteessä ja muuallakin. Niin sitä on väitetty. Ja se saattaa pienellä mahdollisuudella olla se sama liina, joka olisi justiin osittain ollut siinä, kun evankeliumissa puhutaan, että Jeesuksen vaatteita jaetaan ristillä. Tänne olisi ollut se väliaikaisesti päällä. Se on yksi mahdollisuus. Sitten joku naula voi olla, koska silloin kun Helena, Konstantinuksen äiti, löysi nämä haudat, niin sieltä löytyy ristin kappaleita, joita hän kuljetti sitten Konstantinopolin ja sitten Roomaan. Ja myöhemmin Konstantinopoliin siirrettiin osin. Näitä pyhän ristin kappaleita, oikeita kappaleita, voi olla ehkä olemassa. Ja se, että puhutaan, että tämmöisellä Jeesuksen ristin kappaleella voitaisiin täyttää kokonainen kuorma-auto ja laiva ruuma, ja se ei pidä paikkansa, koska jos me puhutaan nimenomaan siitä nimenomaista pyhästä rististä, niin keskiajallakin ja muualla harrastettiin sitä, että kun oli joku tietty varmana pidetty pyhä esine, niin ne pyhät esineet on niillä on niin vahva energia, että ei tarvitse kuin toisen esineen koskea sitä, niin se toinenkin esine pyhittyy. Ja näitä pyhän ristin kappaleita säilytettiin ilmeisesti aika paljonkin Konstantinopelissa ja
niillä käytiin kauppaa, poliittista, niillä saatiin rahaa, varoja. Ja Jeesuksen ristin kappaleet on niin kuin pyhimmistä pyhimpiä ja nämä, mikä Jeesukseen liittyvät, että pikkuinen lastukin siitä vastaa voimaltaan vaikka mitä. Ja semmoisen lastun tai muun säilyminen tämmöiseen pieneen relikvaarioon, jossa oli kultaa ja timantteja ja kultaa ja hopeaa. Ja semmoinen laitetaan johonkin ison puuristin keskelle. Ja tällä tavalla pyhiä ristejä pyhitettiin. Niitä pikku resilikaatioita, joissa oli pikkuinen prikkinen siivu alkuperäistä pyhästä ristettä, niin näitä on sitten ympäri Eurooppaa. No sitten kun se lasketaan ne muut puut, niin kyllä me saadaan se ruuma täyteen, mutta oikeita ristejä. Joku tutkija teki jo uudella ajalla, joku pappi, piispa tai munkki tutki näitä olemassa olevia oikean ristin kappaleita, eikä hän saanut kokoon, kun muistaakseni niin, että siitä tulee noin puolet sen kokoista rististä, mikä olisi noin 2 metriä oleva poikkipuu ja noin 3 metriä korkea. Kiitos. Sitten täällä on vielä yksi kysymys ihan vaan tuosta kirjasta, että missä se uusin painos on myynnin, mistä kautta sitä on helppo ihan... No netissä myydään, joo. Nettifoorumilta, Adlibrikselle ja joka paikassa. Ja sitten kirjapaja. Ja, kyllä. Siinä on kirjapaja muuta. Joo. Ja varmaan Sakrumista. Joo, kyllä Sakrumissa varmaan. Ja on sitä ollut akateemiskirjakaupassakin. Kiitoksia. Täällä ei nyt muita tämän enempää kysymyksiä. Ihan hyvinhän tässä näitä kysymyksiä tuli loppuun. Tämä on hyvin mielenkiintoinen luento ja suuri kiitos, kun kiitokset. Tulit tänne meille luennoksi.